siitä muurien hajottamisesta ja se puhe loppuu sitten tänne näin, että ja silloin he näkevät ihmisen pojan tulevan pilvissä suurella voimalla ja kirkkaudella. Ja tähän puheen väliin mahtuu aika paljon asioita, mitä hän kertoo siinä, mitä hänen tulemisensa edellä tapahtuu. Että täällä sitten 8. jakeessa sanotaan näin. Sillä kansa nousee kansaa vastaan, valtakunta valtakuntaa vastaan. Tulee maanjäristyksiä monin paikoin. Tulee nälän hätää. Tämä on synnytystuskin alkua. Eli sitten kun tämä tilanne inhimillisesti pahenee, aika rientää eteenpäin, niin tässä vaan mainittiin, että tämä oli vasta alkua täällä alkuosassa. Eli tämä Jeesuksen puhe, tiedämmehän sen, että nämä Jerusalemin muurit hajotettiin 70 jälkeen Kristuksen. Eli tämä puhe sisältää sieltä alusta aina tähän Kristuksen toiseen tulemiseen asti. Ja ajattelin siitä, kun tässä puhuttiin synnytystuskien alusta. Tätä rupesin miettimään ilmestyskirjan 12. luvun pohjalta. Siellä puhutaan vaimosta, joka oli raskaana ja synnytystuskissaan. Ilmestyskirjahan on, niin kuin sanotaankin, Johannes näki ilmestyksen. Ja se on meille niin kuin yritetty sanalliseen muotoon tuoda niin lähelle todenperäisyyttä kuin se on. Mutta lähinnä tämä, että tämä vaimo, ja jos mä nyt väärin selitän, niin oikaskaan, mutta meillähän on opetettu, että Kristus on ylkä, Jeesus on ylkä ja seurakunta on morsian. Se on hänen vaimonsa. Ja tässä näkyy, että täällä oli vasta synnytystuskien alkua, mistä Jeesus puhuu. Mutta tässä vaimon kohdalla puhutaan, että hän oli raskana ja huusi synnytyskivuissaan. Ja hän oli vaikea synnyttää. Eli synnytyskivut olivat jo erittäin raskaat ja voimakkaat. Lähinnä mietin tätä meidän aikaamme, jos lähdetään siitä, että seurakunta on Kristuksen ruumis, Kristuksen morsian. Niin elämme nyt semmoista aikaa, että ei tämmöistä aikaa varmaan ole ollut, kuin tämä on kärsinyt. Kristuksen seurakunta on kärsinyt näitä tuskia. Joku on sanonut, että nykyisin marttyyrinä kuolee eniten ihmisiä, mitä on koko tänä aikana kuollut. Niin ajattelen näin, että nyt alamme elää niitä synnytystuskien loppuaikoja. Eli siinäkin mielessä Herran syntymä on lähellä. Eli Jeesus syntyi aikoinaan ihmiseksi maan päälle ja kun hän tulee toisen kerran, niin häntä voidaan myös kutsua, että lainausmerkissä syntyy tänne, hän tulee ja siitähän sanotaankin, että kun hän synnytti poika lapsen, joka on kaitseva kaikkia pakanakansoja. Eli hänellä on kaikki valta. Hän rautaisella valtikalla tulee hallitsemaan. Siinä mielessä kans elämme, että Herran syntymä, Herran tulemus on lähellä. Synnytyskivut ovat kasvaneet jo niin suuriksi. Ja kolmanneksi, Herra on lähellä. Tänään olemme saaneet nauttia Herran pyhän ehtoollisen. Siitä voimme sanoa, että hän ei ole siinä lähellä, vaan hän on jo siinä meissä. Toisin sanoen, kun Jeesus tulee toisen kerran, niin tämä, joka nyt omistamme uskolla,
Kristuksen Jeesuksen ja olemme saaneet hänet oikein suuhumme asti, niin se vaan vaihtuu silloin näkemiseen. Silloin kun Kristus tulee toisen kerran, niin se on vaan uskosta näkemisen siirtymistä, ei semmoista pelottavaa ja pakokaulua, sillä Herra on silloin meidän lähellä ja me ja tosiaan meissä ja me saamme olla aina hänen kanssaan. Tämä rohkaiskoon meitä tämän lopun ajan synnytyskivussa ja tuskissa. Silloin me saamme lausua ja saamme lausua nyt jo, että tule Herra Jeesus.